Moi. Oot sä käynyt puntil? Mä en huomaaks sen. Joo. Ehkä mä voitais joskus käydä yhdessä vaikka. Sä voit näyttää parit liikkeet. Se olisi Lindestä 3G. No kun mulla olisi vaan tää 2 ja mun lampsa jäi himaa. Problem solved. Thanks. Mä jään sulle sit velkaa. Sä pääsit ihan kohta lähtemään. Mä kysyn vaan pari juttua. Miksi te lähditte Sallan kanssa sun juhlista? Mä en halunnut mitään perhejuhlia, mut mutsi pakotti. Mä en kestä sitä. Mihin te lähditte? Sebulle. Hilaan. Ja kuka tää Sebu on? Mun ja Sallan frendi. Onko se kanssa mukana kirkkotoiminnassa? Millainen Salla oli se viimeisenä iltana? Se oli fine. Se oli aina fine. Mut se oli kaatunut laiturilla. Missä? En mä nähnyt. Milloin sä viimeksi näit Sallan? Se lähti about 3 maissa. Kenen kanssa? En mä kattonut. Tehän vaikka ripsejä. Sä rakastit niitä jo pikkupoikana. No eiköhän me nyt näin paljon syödä parin päivän aikana. Mikä Haijala on? Katri! Pysähdy! Tuu jo veneeseen. Katri! Tule! Tuu laiturille! Hei! Irrota köydet! Sut on pidätetty Salla Lindin murhasta. Mitä paskaa sä selität? Se sai kaiken, minkä halus. Kerroko mä vai kerrotko sä? Kerro mitä? Salla on sun biologinen äiti. Ei ole, ei ole, ei ole! Rakastan sua. Hei! Can I be honest, Rose? I think you would be a lot happier if you dare to open up for love. Or skip the little J a bit more often. Mama. Almasarjaa. Donde está la plata, gringo? La perdí. La robaron. ¿Vos sabíais lo que iba a pasar si no pagáis? Sí. Pero voy a conseguir todo.